on kakkuja. Siellä on minkälaista kakkua, siinä on voilepäkakkua. Siellä on voilepäkakkua. Katsokaa. Katsokaa tuossa. No vittu näet, että minkälainen tämä on. Katsokaa. Hääjuttuja. Katsokaa. Semmonen voilepäkakku. Semmonen oli se. Sitten tuolta löytyy toisenlainen voilepäkakku. Siinä on lohta. Ai ai. Hääjuttuja. Huomenna sitä mennään naimisiin. Ne on vittu kakkuja ja kaikkea. Tietenkin punaista maitoa. Punaista maitoahan sitä tarjoillaan sitten. Semmosia. Joo, siinä on tanskapeli ja tanskapeli meni ja Suomi on 4 parhaan joukossa. Ja näin. Ja kun laavantainahan se on. Sitten Venäjä. Russia. Sillä minä uskon, että Suomi se mennä finaaliin. Vähän on semmonen kutina nyt mulla. Epäilin. Vahva semmonen epäilin, mutta tiukka peli siitä tullut. Tai sitten Suomi pyörittää sen Venäjän ruttu. Sitähän ei ikinä tiedä. Mutta hyvältä näyttää. Jännitettä sen lauantaina lisää. Ei siinä mitään. Kopterilla on tullut vejettyä ja pitkin peltoja juostua kopterin perässä ja näin poispa. Niin minä ajattelin siinä, kun se lähti sinne sitten, että rupesi signaalit häviämään, että sinnekö meni 500 €. Että sinnekö se vittu meni, mutta onneksi siinä nyt on semmonen homma, että se tullaan takaisin. Kotipisteessä, jos se rupeaa niinku harhailemaan. Selvisin säikäyksellä. Säikäsin hieman. Joo. Kalahommiahan tuossa pitäisi kalahommiakin ruveta joku päivä suunnittelemaan tuossa. Nyt on tosiaan näitä häähommia ja huomenna on ne ja kylläpä sitä varmaan voisi viikonloppuna ja alakuviikon. No viikonloppunakin. Emäntäkkihän tuo aika lähtee mukkasen kalloon ja näin poispäin. Käy voi vähän haakia sitten koetettaa narrata. Uusi vapaa on ja pelit ja pensselit, niin eiköhän se siitä ruppe sutiaatumaan. Sais oikein. Tuossahan itse asiassa minä vielä sen kääntössä asuu aika lähellä. Nuopureita on, niin se on viime viikolla, kun se nyt sai, niin tuosta joesta, niin 9,5 kiloa haave. Oliko 9,6 kiloa? En tiedä nyt millä, kun en ollut juttu sille, että millä se on suonussa. Oliko vetämällä vai heittelemällä? No veneekö mötkällä ei ole ollut. Semmosen kun saa se sitten just kun naahalle vielä, niin action-kameran naahalle, niin olispa hyvä. Kenenkäs perkele? Kenenkä paasinpannu siellä on? Onko se Himalajan periltä jäänyt paasinpannu tänne? Himalajan peritin pannu? Ei. Minnekäs se Gibraltarin erkki? Ei, kun tuo ei ollut Gibraltarin erkki tämä. Sinä, missäs Gibraltarin erkki on? Näkö sä tämän pannu oot tänne tuon? Sulla taas olla siinä ruokko. Se on pannun kun laittanut tuonne nurkalle sitten. Kyllä. Ei se mitään. Pitää ruveta lopettamaan tämmöstä pientä päivitystä ja lopettelemaan ja kahtelemaan tuossa Ruotsin ja Kanadan jatkosta sen pudotuspelin kahtumista. Mutta palaamme ihmiset asiaan tästä sitten mahdollisesti viikonlopun aikaan. Se on hei.